damer 30. Hyvä Päivi! Här är alltså 4 klasser som deltar här och rusar iväg samtidigt. Hyvä Jaana! Hyvä Heidi, hyvä! Rullaa! Hyvä Sira! Hyvä! Lennätte siellä vaan! Hyvä Päivi! Tässä on 40, 45 ja 35. Väliajan 2 kilometrin juoksun jälkeen siellä karkikaksikko on Hyvä tulossa Päivi! väliaikapisteelle. Vi har alltså Hyvä Päivi! Paino, paino! Napsihan kiinni! Sekunder. Hyvä Päivi, nousee jalaka. Hyvä, napsi kiinni. Hyvä Päivi, paina! Paina! Palautusta aika hyvin, jos hölkkäilee sen alas. Hyvä Päivi, annahan mennä nytte. Hyvä, paina! Häng med här. Näin hyvä yleisö. Nyt tässä käydään kovaa taistelua. Står det ännu slutrusningen här. Och då blir det hård kamp, mina damer och herrar. Jaana Niemelä on edellä. Johanna Lindholm heti perässä. Vi har Niemelä före. Och sen är det 50 meter kvar. Johanna Lindholm biter ihop och ger allt vad det finns. Men Jaana Niemelä håller undan. Niemelä voittoon. Lindholm kakkonen. Här var det som det ska vara när idrott är som bäst. Kyllä, Maju Grönvall kakkonen. Hyvä Päivi! Päivi Lumijärvi 40 sarjassa, Limingan niittomiehet seuransa. Hyvä taisto, hyviä se lähti liikkumaan. Kauppilan peesissä on sitten puuporukka. Sillä lailla vaan siinä ja sisärataa aina. Hyvin matka. Ari Leppimäki. Veeti Kuusniemi. Pitää seuraavaksi katsoa kuinka. Markus Kaartinen. Menee hienosti. Aina leikkaat niistä kurvista. Noin sinne sisälle. Hyvä. Neljä keksiä. Tai kaksi tai 4. 2 kilometrin väliaikaan. Jukka Kauppila. Miesten 5-5 sarjassa kärjessä. Vetää isoa porukkaa. Jari Leppimäki toisena 50 sarjassa. Kauppila väliaika 7.04, Kirjavainen 7.06, Leppimäki 7.05, Kitti 7.05, Kuusiniemi 7.05, Laurila 7.06, sitten Heinola 7.06, eli tuossa iso porukka suurin piirtein samalla väliajoilla. Det är alltså en hel hop med löpare. Ai niillä on kolme. Jaha. Jouko Mahlamäki. Kohta 4 kilometrin. Rajanne, joppavaraa! Joppavaraa!
Vahlamäki 14.32. Jari Leppimäki 14.13, Markku Kaartinen 14.13, kuten myöskin Petri Kuusiniemi. Hansi Kitti 14.14, Hannu Laurila 14.14, Kari Ojala 14.20. Niin alkumatkasta ja sitten ihan lopussa se semmoinen korkea nyppylä, mitä ne meni. Tulossa Markku Kaartinen ja Kuusniemi on kolmas tässä kilpailussa. Sitten sieltä tulee Jari Leppimäki, sijoitus tulee olemaan 4. Ja 55 sarjan voittaja Jukka Kauppila. Heija Stefan, heija Stefan! 132 ja näin ollen 55 sarjan kolmonen Viljo Kirjavainen, Oulun NMK:n urheilijat. Oululaisilla vahva panos, ykkös- ja kolmossija tässä sarjassa. Taisto Latvalehto saapuu maaliin, sen haavi Stefan Sturvall i mål som fyra. Hyvä Marko! Oho, Juha-Matti vähän rauhallisemmin. 144. Miten ne nyt puhuja? Liittomiehet ja sitten heti perässä koko pitkä jono, mutta siellä oli siis Heinonen ensimmäisenä. Ja tässä sitten saapuu koko pitkä jono. Ja tiedoksi kaikille urheilijoille, se on niin kuin missä ne on. Hyvä Juha-Matti, Näin saamme hetken kuluttua ensimmäiset väliajat, kun on noustu 2 kilometriä. 35 kilometriä. Juha Järvelä, Markku Nikkanen, Kristian Rannas, Jukka Rauhala, Juha-Matti Heinonen, Esa Martomaa, 6.31 ja Javier Päällä ja vielä 30 sarjassa Pasi Silvenväinen 6.34. Sitten Petri Kälipalo, Ragnar Frey Hollanti. Nämä ovat siis siinä sarjassa parhauksia. Hyvä Tatu. 7 Tatu mennyt nyt. Täältä sitten saapuu tuo 15 kutakuinkin. No ehkä siinä hiukan on harvennusta tapahtunut, eli noin 12 juoksijaa, kohan siinä mahtaisi olla. Ja nähdäkseni kärjessä tämä hyvin epävarma tieto, mutta kuitenkin nähdäkseni siellä oli Markku Nikkanen, Liningan niittomiehet kärjessä. Bra Fredriks. Ja, hårt. Bra Nicke!
Ja 150 Siellä menee kärkiä. kolmantena. Silvennoinen, Grannas, Nikkanen. Siinä 3 parasta, jotka ovat hiukan päässeet karkuteille. Jani on 5 tai 6 blokkia oli. Aivan loistavasti Jani. Nyt anna mennä. Niin Juhis, vielä uuteen nousuun. Kyllä lähtee. Jokokin kuluttua saamme sitten 4 kilometrin väliajat ja vielä on siis 1 kierros eli ne 2 kilometriä jäljellä. 30 sarjassa Pasi Silvennoinen 13.06. 35 sarjassa herranastrekki 5 plus Christian Grannas, Markku Nikkanen 13.06. Sitten Jukka Rahkonen 13.12 eli tuo kaksikko kärjessä 13.06. Sitten Jukka Rahkonen 13.12. Juha Järvelä 13.14. Esa Marttomaa 13.17. Petri Lauronen, sarja 35, 13.41, 13.41 Petri Lauronen. Sitten 30 sarjassa Ilkka Petri Välitalo, 13.50, 13.50, Ragnar Frey Hollanti, 13.50, 13.50. Yhtä lailla 13.11 ja Jami Kirkkonen 13.11. Teemu Hukkunen 13.19, Herra 45, Hannu Niemelä 13.10, Fredrik Forsbacka. Hyvä Markko! 13.52, Mikko Ruomi 14.07, Asko Niukka 14.34, Jari Nieminen 14.35, Tatu Korhonen 14.54, Niklas Wiklum 14.58 ja Marko Luokkalahti 15.12, Tommi Keikko 15.24. Hyvä Petteri, hienoa! Tässä vaiheessa haluan myöskin muistuttaa siitä, että kaikki, jotka haluatte käydä opastetulla 35. Jaakko Kero, 40. Hienoa Markku! Teemu Hukkunen. Dogvenner Harris, 40 på gång. Tässä saapuvat sitten ensimmäiset kilpailijat kohti maalia. Siinä on 150 Markku Nikkanen ja 163 eli Harri-Pekka Tikkanen, molemmat omissa sarjoissaan ykköseksi. Segran i H35, Markku Nikkanen i H40, Harri-Pekka Tikkanen. Sen är det hård kamp. Tässä tulee Jaakko Kerro, tässä tulee myöskin 147 eli Jukka Rahkonen ja Christian Grannas, Christian Grannas här. Vörå IF, eli oman kylän poika kolmanneksi tässä sarjassa. Seuraavat juoksijat 183 saapui maaliin. Hannu Niemelä. Maaliin myöskin Juha Järvelä.
Ja tässä sitten 160 Jani Määttä saapuu maaliin, 142 Esa Martomaa, Vehkalahden Veikot. 21 Veljo Mikla. Matias hienoa! Nyt lähtee! Tula Matti! Täältä maalia kohti Inmot mål. Fredrik Forsbacka IF Drott. 153 Matias Ilmonen Limingan Niittomiehet, 144 Juha-Matti Heinonen ja sitten Asko Niukka Kylmäkosken Veikot. Harri Metsäranta Jyväskylän kenttäurheilijat on maalissa. Ja sitten 186 Tatu Korhonen Limingan Niittomiehet. Hyvä Livikka! Hyvä, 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 hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Hyvä Emilia, semmonen vauhti vaan. Rennot. Hyvä Aino. Hyvä, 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 hyvä. Raavinen på väg in ner kohti maalia. Tässä tulee siis ensimmäisenä numero 1190 Rossi Espoon Tapiot. 80 Fanni Kerro 9 ja Heta Virtajärvi 10. Hyvä. Poin 9. plats. Kohti maalia sitten. Hei Livia! Tsemppa Vilpakka Vähäkyrön viesti ja heti perässä Lea Kulmanvöro IFB i mål också här. 12-02. Stilde Stroka IFB Kalvineiden i mål. Sen har vi 11-73. Hyvä Sofia, mene vielä edelleen. Hyvä. Kuten myöskin Jenni Eriksson Porvoon urheilijat ja Sofia Mikkonen Lempäälän kisa. Maalissa myöskin Hanna Lindberg IF 5. Här är det hårda strider
på målrakan här. Kommer nu 11.84. Hyvä. Salonen tulee maaliin. Myöskin hetken kuluttua maalissa Emma Korhonen i mål. Och Emma Rintamäki. Että Eemeli Kataja-Laakso, Kannuksen ura on nähdyssä. Hyvä Arre! Paina Arre! Kyllä, kato piikki. Hyvä Arre, anna mennä! Hyvä Arre! Serkun pojan. Hyvä Arre, paina! Mitä ohi? Hyvä Arre! Se vettää niin pitkällä luikussa. Tämähän tarkoittaa sitä, että tässä taistellaan kovasti. Sitten käydään kovaa taistelua. Siellä on kaksi nuorta miestä aivan Paina! on nähdäkseni vehmaisten urheilijoiden värit sitten kakkosena. Kyllä vain. 3.02. Kasperi Ahonen noussut. Hyvä Arre, napsipa vielä kiinni! On siis jo maalissa. Hän on Eemeli Kataja-Laakso. Sitten Kasperi Ahonen, 2.95 Julius Aho kolmanneksi. Ja sitten kovaa kyytiä tulee sieltä numero 300 ja hän on Jere Haapalainen. Ja 2.89 eli Aarre Paukkeri, Limingan niittomiehet. Seuraavana ja kuudentena. Hyvä Liminka! Hyvä Laura! Tyttöjen kisasta tulee vielä tosi kova. Hyvä Inkeri! Hyvä, paina, mene vielä eilen. 13.50, Hertta Vihreä Luoto, 62, joka on Emma Raunio ja sitten 53, eli Fanni Kukon Lehto. Paina, takkaa tulee, paina, kirra. Inkeri Kylmänen, Limingan niittomiehet, varsin vauhdikas kilpailu tämä. Ja tässä täytyy sitten oikein katsoa, nimittäin tuntuu siltä, että tässä juostiin todella kovaa vauhtia. Saimi Lupala, voittoaika 7.38, sen jälkeen Schultretti Otto. Alisa Virtanen, Jyväskylän kenttäurheilijat näytti pitävän. Vilja oli siellä. Näitte? Joo. Hyvä Justiina, nyt vai mukaan! Hyvä Julma! Tosi hyvin hei!
Aja kiinni ne seuraavat vaan, hyvin menee! Kohta tytöt kaartavat tänne maalialueelle. Lähtemässä toiselle kierrokselle. Kärkiryhmä. Roosana mennä! 3 juoksijaa. Minja Kotinurmi, Lotta Mäkinen, Jan. Anni Penttilä vetää kovaa ja sai mukaansa Minja Kotinurmen, mutta Lotta Mäkinen on vielä ihan tuntumassa. Hyvä Emppu jaksaa! Ja neljäntenä on edelleen Alisa Virtanen, mutta hänen kanssa Johanna Ranta, Anni-Maja Laurikainen, Aada Miskala. Hyvä! Ei mitään! Ei sun Pepu pelaa mitään. Elis! Kalatie! Ei kahta! Riikka Lonkainen, Joensuun Kataja ja Kaisla Keiski, Pälvien Tarmo. Maaliin myöskin Roosa Pirinen, Karhulan Katajaiset ja Venla Peltola, Lappeenrannan urheilumiehet. Erika Salomäki. Näin lähtö tapahtui starten Poikar 15, pojat 15. Sieltä lähdetään ihan hirmuista vauhtia. Det är otrolig fart på pojkarna sätter i genast från start. Det är nummer KK1. Atte Nevala kenttäurheilijat som har tagit TT:n och nummer 202. Lähti muuten aika kovana pojat. Tuossa kärkiryhmässä. Eli aika suuria vaihteluja tässä. Suuri ohittaa tuonne. Hyvä Pepe! Hyvä Olli! Bravo! Laville! Ei noit tuo tunnista kyllä. Urheiluliitto on parantunut asemia. Hyvä Juikku! Hyvä Juikku! Hyvä Samu! 15, hyvin menee! Ohituksia vaan! Tässä vaiheessa sitten Teko Nurmela juoksemassa lähdössä tuonne viimeiselle lyhyelle lenkille ennen kuin kolmastan krovi odottaa. Hyvä Emeli! Hyvä! Hyvin menee! Tiukasti vaan! Liian! Polkee! Hyvin! Erittäin tiiviissä Tuossa on Johannes, hei. Hyvä Johannes! Kympin sakissa kohta! Viljami, kädet mukaan, kädet mukaan! Emil Helander ja Hyvä Johannes! Poske poskeen! kärjessä tässä kilpailussa ja sieltä tulee Emil Helander, Jyväskylän kenttäurheilijat tyylikkäällä askeleella kohti voittoa ja Suomen mestaruutta. Kilpamitali on 50 metrin päässä. Segraren idag alltså Emil Helander, Jyväskylän kenttäurheilijat. 13.00 loppuaika. Sitten 2.48 eli Juho Keränen, Oulun Pyrintö kakkoseksi ja tuo nykäys antoi tulosta, eli Olli-Pekka Laitila on kolmonen ja Julius Mäkinen nelonen tässä tämän päivän kilpailun tarvi. Näin 10 parasta saatu maaliin ja voittoaine tosiaan 13 minuuttia tasan. Melkolaista haipattaa sinne lentiin. On ja tyylikäs juoksu.
Näin miehet ovat matkalla alltså herrarna på väg 12 kilometer, 12 kilometriä. Numero 19 Jaakko Piesanen Saarijärven putistuksesta ottaa kärkipaikan. Antti-Pekka Niinistö numero 4 ja Jarkko Järvenpää. Ja numero 36 Patrik Kronberg ja Flenke. Hyvä Jarkko! Hyvä Jaakko! Porukassa myös mukana Jussi Utriainen. Hyvä Juha! Ejon! Bra Mika! Kom igen nu Mika! Öka! Ryhmässä on myöskin numero 53, Fredrik Hanshan, Turun tovereista. Hyvä Markku! Kymmenkunta metriä. Ja sitten sieltä Jussi Utriainen juuri nyt nousee sitten kolmanneksi. Bra Jan! Mika ei Ja heja! Jarkko Järvenpää, Klar ledning, han har faktiskt jobbat. Juho, hyvin menee! Hyvä Raaka! Siihen vaan! Hyvä lepistö! Tässä vaiheessa viidentenä on Antti-Pekka Niinistö, toveri, ja kerrotaan tulevan lisää ajan. Saadaan tarkat erot. Hyvä Markku! Tälle kierrokselle lähdettiin, eroa oli siis tuo 3,5 sekuntia kutakuinkin. Hyvä Tuomas! Hyvä Tuomas! Seitsemäntenä Ville Heikkilä Lammin Säkiä, 58 sekuntia eroa kärkeen. Kahdeksantena Mikko Tolonen, Oulun Pyrintö 58. Yhdeksäntenä Markku Nikkanen, Liminna Niittomiehet 58 sekuntia. 10. Juha Helsteen, 11. Miika Takala, 12. Janne Mäkkärlä, 13. Niklas Wilman, 14. Jussi Teros, 15. Matti Rauma, 16. Johannes Håvard Löfstad. Hyvä Jarkko! Ja näin näette sitten jälleen, että siellä on Jarkko Järvenpää håller sitt höga tempo och han har nu bara den här 15 meters signal bättrat på och utökat avståndet till kanske 12 sekunder. Det var Jarkko Järvenpää vielä selvässä johdossa. Rakoa näyttää tulevan lisää. Ja täällä on vähän tuttuja Kerralla, mutta toiseksi on siirtynyt luovuttanut mitalien kohtalosta. aivan hetken kuluttua siellä sitten kilpaa johtava. Tulee Fredrik Tranchant 18.00 ja Jussi Utriainen 18.02. Näin ero on vajaa 7. Tranchant ligger 17 sekunder efter, minuutti 8 sekuntia Järvenpäätä jäljessä. Så Antti-Pekka Niinistö på sjätte plats i 08 efter Peter. 7. Ville Heikkilä Lammin Säkiä, minuutti 31 kärkeen. 8. Mikko Tolonen Oulun Pyrintö, minuutti 31 kärkeen. 9. Markku Nikkanen. Sama ero, 16 minuuttia. 10. Riikka Takala Jaiström Tiettävuudesta, minuutti 36. Edelleen kymmenkunta metriä edellä Jussi Utriaista. Sean håller alltså sin ledning på knappt 10 meter för Jussi Utriainen. Mullakin on ainakin.
pikkuhiljaa lisää alltså. Jarkko Järvenpää försprång blir bara större och större. Och det verkar nu som enda som kan matcha honom i neljäntenä Jaakko Piesonen, nyt ero kärkeen 48 sekuntia. Edellisellä kierroksella sitten oli Juoksijan hahmo. Ja nyt sitten Marko, ota vettä! mikä on tilanne. Hetki sitten sitä eroa oli siis tuo 22 sekuntia. Det var alltså 22 sekunder skillnad mellan ettan och tvåan i tävlingen. Efterlöpta. Nu verkar Jussi Utrinen ha tagit upp jakten på den flyende Jarkko Järvenpää. Växeldrar Gonzalo Utrinen. Puolitoista kierrosta jäljellä, alltså 1,5 var kvar. Och Jarkko Järvenpää, han kämpar där i värmen. Och ser ut att njuta, om man nu kan njuta när man springer tävling. Vähän hirveän kuumaa. Nyt on paijasta. Näin on Sean siirtynyt puolestaan kakkoseksi ja on muutaman metrin edellä Jussi Utriaista. Siis edelleen matkaa hänelle edessä ja ero sitä on reippaanlaisesti. Kyllä tässä taitaa olla niin, että muutama sekunti on tullut lisää. Mutta Utriainen on kestävä tyyppi, ei varmaan luovuta missään vaiheessa. Jarkko Järvenpää kärjessä reilulla puolella minuutilla, alltså dryga halv minut leder Jarkko Järvenpää före Fredrik Grandjean och Jussi Utrainen på tredje plats. Hyvä Markku! Neljäntenä fjärde varvade också Jaakko Piesonen, minuutti 6 sekuntia kärkeen, Jaakko Piesonen ei voi 6 jättää. Erittäin hyvä juoksu. Jarkko Järvenpää, se on Markku! Viimeinen kierros menossa! aivan hetken tullut ylivoimainen, upea suoritus. Lähtee sitten vielä tuonne viimeiselle Tekonurmella näin, sieltä tulee tämän päivän voittaja Tampereen ylillä Jarkko Järvenpää. Segraren efter en strålande övertygande insats. I ledningen från start till mål. Johdossa alusta loppuun Jarkko Järvenpää. Saavutus Saarijärven pullistus ja Jaakko Piesanen on kilpailun nelonen. Säkin voit hakea yhden pikkuun, voit Tämän jälkeen sitten tässä kilpailija numero 54, Jere Pajunen, Joensuun kataja ja sijoitus on 6. Hienoa Markku! Ville Heikkilä, Lammin Säkiä, sijoitus 7. Markku Nikkanen Limingan niittomiehet ja Mikko Tolonen Oulun Pirintö. Seuraavana sitten 32. Mika Sällinen myös maaliin. 18 sijaa annettu plats Mika Sällinen, gamla Karl Hyjet. Numero 47 Konsta Vilkman, Jyväskylän kenttäurheilija. Kerro tästä radasta. Eilen ainakin, kun täällä oli niin junnuja kuin sitten myöskin vähän vanhempia junnuja, niin sanovat, että oli rankka ja raastava rata. Mitä olet mieltä?
Ollaan tulee pistä. Varmaan ihan kiva ja helppo hymyillä. Oliko tuossa missään vaiheessa mitään vaikeuksia vai oliko se, että antaa mennä vaan? Ei se olisi annettu mennä. Siellä puolestakin välissä valmitaan näin. Rauhassa. Hyvä Jarkko! Hyvä Robin! Hyvä Jeri! Hyvä Samuli! Hyvä Konsta! Hyvä Tuomas! Hyvä Lassi! Hyvä Penna! Hyvä Jarkko! Hyvä Juho! Toki Ryynänen karku teillä, mutta tuo ryhmä on aika Hyvä Samuli! Hyvä Samuli! Kestää kesto! Hyvä Tuomas! Är ganska väl samlad där och vi har Hyvä Jarkko! Kestää! Paino! Hyvä Benno! Robin Ryynänen som Bra Benna, kämpa! sen har vi en kvartett där. Hyvä Tommi! 20 sekuntia perässä. Hänen kanssaan Hyvä Samuli! Nyt taisteluvaihe päälle! Painaa! perässä Mikko Hirvonen 20, Kevin Sandel 21, 21 sekuntia. Hyvä Jarkko! Paino! Hyvä Teemu! Hyvä Konsta! Hyvä Samuli! Paino! Tuomas! Painaa! Hyvä Jarkko! Napsi ja porukka kiinni! Hyvä! Jiri Karjalainen. Hyvä Samuli! Paino! Nyt taistele! Paino! Kirraa Samuli! Tuomas Heikkilään. Ja näin sitten 2 kierroksen Hyvä Jarkko! Nyt taisteluvaihe päälle! Paino! 12.21. Hyvä! Paino! Hyvä Pudasjärvi! Paino! Hyvä! Hyvä Samu! Nyt iske! Paino! Tosi vähän jäljellä! Paino! Ja minuutin päässä käydessä Samuli Hussa siellä 19. Tämä siis tilanne 6 Hyvä Jarkko! Paino! Se on hyvä, 2 hyvää selkeä! Napsi kiinni! Paino Jarkko! Elvo! Hyvä Mikko! Paino Mikko! Paino! Hyvä OP! Laaro! Hyvä Teemu! Jaksamaan Teemu! Hyvä Teemu! Hyvä Samuli! Ei muuta napsi kiinni! Paino! OP kiinni! Hyvä Eero! Tuomas Heikkilä siis kilpailussa edelleen. Hyvä Jarkko! Ei muuta ota kiinni! Samu käy kaukana! Paino! Jiri Karjalaiseen oli hetki sitten tuolla. Hyvä Samuli! Nyt pyöllä hengellä! Paino! Jiri Karjalainen Joensuun takana. Eroa maalissa 16 sekuntia. 4.01 tulee kohti maalia Tuomas Heikkilä. Hänelle Hyvä Jarkko! Nyt pyöllä hengellä! Paino! Napsi kiinni! Tuomas Heikkilä, Mäntsälän urheilija. Sisäjuoksijoita maaliin, sijoille 9 ja 10, Mikko Rahkola, Mikko Hirvonen, eroa kärkeen 1.22, 1.23. Sitten Aleksi Härkönen, Samuli Hussa, Aaro Julkunen, Kevin Sandel, siis 15 parasta. Otto Taavio 16. Hyvä Jarkko! Kaveri tulee takkaan! Paino!
18 on maalissa ja hän on Olli-Pekka Heikkilä. Elias Vuorinen ja 20 Juho Ylinen. Mäntän aina 6 joukkoon, mutta mitalia hänelle ei vielä ole pitkältä matkalta maastojuoksusta tullut. Markku Nikkanen, Limingan niittomiehet 8. Häntä voidaan pitää tuossa ihan mukavana uutena kaverina listoille. Tässä 16.